Sitten tehdään klassikkojen klassikko eli pippuripihvi. Otetaan naudan ulkoville pala, painellaan se kuivaksi ja leikataan sopiviksi pihveiksi. Pihvien pinnalle rouhitaan pippuria ja painellaan se sinne molemmille puolille. Pannulle laitetaan öljyä ja isonokaren voita. Kun pannu on tosi kuuma, niin pihvi sinne perään. Noin 2 minuuttia per puoli ja kääntö. Ja sitten valellaan sillä ruskistuneella voilla ja öljyllä sitä pihvin pintaa. Nostetaan vetäytymään noin 5 minuutiksi. Ja siinä välillä voidaankin tehdä kastike, eli kaadetaan pannulle yksinkertaisesti purkillinen kermaa, suolaa, pippuria, valkopippuria ja sekoitellaan. Katsotaan, että kastikkeen koostumus on sopiva, jonka jälkeen voidaankin siivuttaa pihvi. Me siivutettiin, mutta pihvihän voi tietenkin tarjota myös ihan kokonaisena. Ja tuosta isosta pihvistä muuten riittää isommallekin porukalle.